alkuun varoituksen sanana, että tämä video tulee sisältä aika suoraa puhetta ja tarkoitus ei ole, että se on mitään trash talkia, vaan ehkä mä koen, että jos pystyy olemaan itselleen brutaali rehellinen, niin sit on ehkä oikeus sanoa myös ääneen asioita, mitkä kokee, että ne on oikein ja rehellisiä, että sano varmaan aika suoraan kohta tiettyjä asioita. Ja toiseksi niin suuri kiitos kaikille, jotka on laittanut viestiä eri somekanavilla tai ihan WhatsAppilla tai muuta. Että iso kiitos niistä tsempeistä ja muista, että arvostan kyllä. En ole hirveästi ehkä jaksanut vastailla niihin, ei ole vaan riittänyt semmoinen mentaalinen kapasiteetti siihen, mutta arvostan tätä elettä. Mutta jos lähdetään liikkeelle, niin yritän myös kertoa ehkä tässä videossa silleen, että kerron mahdollisimman yleisellä tasolla niin, että vaikka kaikki välttämättä laji ihan täysin vihkiytyneet, niin ymmärretään myös mitä ajan takaa, mutta sitten yritän myös kertoa sille yksityiskohtaisesti asioita, että myös kaikki, jotka on lajissa sisällä, ymmärtää mitä vähän takaa. Voi olla vähän pitkä video, mutta ei se mitään. Mutta jos lähdetään liikkeelle, niin lukkopainijalla menee varmaan tässä sanotaan semmoiselle huipulle tähtävällä lukkopainijalla, niin mä niin kuin luulen, että se pitäisi mennä vähän semmoisessa 2 vuoden sykleissä ura, koska 2 vuoden välein on lukkopaini MM:t oikeastaan niin kuin ainoa tapa Euroopasta päästä MM:iin on, että sitten joka vuosi on EM-kisat. Semmoisella syklillä, että on aina EM-kisat, sitten siitä 1,5 vuoden päästä on toiset EM-kisat ja sitten siitä toisesta EM-kisasta niin 1,5 vuoden päästä on MM-kisat. Ja se ainoa tapa niin saa päästä sinne MM:iin, niin Euroopasta nyt pitää voittaa EM-kisat. Ja näin ollen, niin jos laji ajattelee tavoitteellisesti, niin varmaan semmoinen tietynlainen urasuunnittelu on vähän niin kuin hyvä mennä se 2 vuoden syklin perusteella. Ja itellä se on ollut just näin. Ja jos nyt alkuun sitten kerrataan, mitä viimeisen 2 vuoden aikana on tapahtunut ja mitä mä ehkä silloin olin päättänyt, mutta Et viimeisen 2 vuoden aikana niin mä tein sen ratkaisun, että mä olin ehkä ennen sitä, niin okei, mulla on EM-mitali aikaisemmin hyvällä kaaviolla ja aloittelijan tuurilla, mutta sen jälkeen niin mä ehkä niin ajattelin, että mä pystyn menestymään niin se EM:issä jopa voittaa ne sanotaan semmoisena täydellisenä päivänä ja täydellisenä suoritteena. Mutta sitten mä huomasin, että se ei välttämättä oikein riitä, ja varsinkin kun sitä semmoista ehkä täydellistä päivää sitten henkisesti aina pystynyt luomaan, niin mä päätin oikeastaan 2 vuotta, vähän reilu 2-3 vuotta sitten, että et laitetaan kaikki peliin, että mä niin kuin muutan Suomessa semmoiseen paikkaan, missä mä koen, että mä pystyn kehittymään sille tasolle, että se menestyminen ja voittaminen EM-kisoissa ei ole siitä kiinni, että onko mulla täydellinen päivä, vaan että mä olisin oikeasti niin hyvä, että mä pystyisin normaalipäivänä voittaa. Ja mä muutin Jyväskylään ja mä muutin Martti Aidman oppiin ja se oli täydellisen oikea ratkaisu, koska Martin on paras valmentaja, mitä voi olla Suomessa. Ja siinä mä oikeasti rehellisesti uskon, että tässä 2 vuoden aikana niin se aika lailla toteutui, että mä tiesin, että mun taso nousi siihen, että periaatteessa ihan normaalina päivänä mä pystyn voittamaan ne kisat. Miten se nyt on mennyt se 2 vuotta, siinä oli toki korona, sekoitti vähän, mutta kaikki meni oikeastaan just sen suunnitelman mukaan ja sitten viime syksynä oli nämä syklin ensimmäiset EM-kisat. Ja 4 viikkoinen kisoja, niin oikea jala lateraalikierukka halkeaa niin keskeltä kahtia ihan kokonaan. Ja
siinä niin just ennen sitä loukkaantumista, niin se just näytti siltä, että nyt tämä suunnitelma toimii. Että nyt se taso on sellainen, että varmaan pitäisi pystyä semmoisella normaalisuorituksella niin menestymään ja voittaa ne kisat. Ja mä missään nimessä haluan sanoa sitä, että se loukkaantuminen on mikä tekosyy, mutta mitä se aiheutti, niin se aiheutti sen, että itseluottamus meni. Mä edelleen on sitä mieltä, että jos sä tarvitset ihan täydellisen päivän voittaakseen, niin sä et ole silloin tarpeeksi hyvä. Mä uskon, että haljeneella kierukalla tai uskon jopa, että yhdellä kädellä pystyisi voittamaan ne kisat, jos sä oot vaan oikeasti tarpeeksi hyvä. Mutta se, mitä se tietysti vaatii siihen, että sun pitää itse uskoa siihen. Ja mitä mulla kävi, kun se halkesi kierrokka, mä tiesin, että mun jalka lonksuu ja siinä ei ole pitoa ja se siis sattuu koko ajan ja mä voin mennä polvilleen. Ja, niin se aiheutti sen, että en mä enää uskonut, että mä voin voittaa niitä kisoja. Ja siihen nähden, niin okei, miten se ehkä meni syksyllä se kisa, niin okei, mä hävisin tokan matsin sitten kaverille, joka meni välierää. On ehkä mukiin menevä suoritus, mutta se oli mitä se oli. Ja sitten se jalka leikattiin ja se kiinnitettiin se repeämä ja mä olin 3 kuukautta sivus matolta ja sit mä voitin SM:t niin, että mä olin kaksissa sparireenissä käynyt ennen sitä ja todellakaan ei mennyt esimerkiksi kantapää vielä pakaraa, että se oli niinku, yhä edelleen väitän, että se on aika lailla varmaan Suomen ennätys, että miten nopeasti voi kierrukka nimenomaan kiinnitysleikkauksen jälkeen palata niin kuin tolleen oman lajinsa Suomen parhaaksi. Mutta siitä oikeastaan joulukuun SM:ssä sitten toukokuuhun, niin aika lailla kaikki meni suunnitelmien mukaan. Mä itse asiassa jouduin käydä huhtikuussa vielä toisen kerran leikkauksessa vähän putsaa sitä polvea. Mutta taas se suunnitelma, mitä mä mietin, että pitää olla se oma perustaso niin hyvä, että normaalina päivänä pystyy voittamaan ne kisat, niin se näytti aika lailla siltä, että se toteutuu. Ja sitten jos mennään nyt itse kisapäivää lauantaihin Puolaan ja niihin EM-kisoihin, niin se oli sillä tasolla, että ekaa kertaa ikinä ton tason kisoissa, kun mä aamulla heräsin, niin mä tiesin tasan tarkkaan, että mä voitan sen kisan sinä päivänä. Että se oli niinku, siinä ei ollut mitään epäselvää, että mä olin niinku, oli se sarjan paras urheilija ja ei mulla ole ikinä ollut sellainen itseluottamus. Niin kuin mä sanoin, mulla on aina ollut ennen sellainen itseluottamus, että okei, nyt hyvänä päivänä, jos kaikki menee putkeen, niin mä pystyn ehkä menestymään. Mutta nyt mulla oli lauantaina se tunne, että on niin kuin mä itsestään selvää, että mä voitan tämän kisan. Ja silleen se oikeastaan se kaikki tekemät, se oli mun elämäni paras kisapäivä. Siitä huolimatta nyt, mikä oli tuo lopputulema, että kaikki ne matsit meni just silleen, joka ikinen sekunti sit kisapäivästä meni silleen, että oikeastaan se juna niin kuin kulki siihen, mikä se visio oli. Ja tosiaan sitten tämä kolmas matsi entistä Euroopan mestaria vastaan, niin se löytyy YouTubesta, mutta siis mitä siinä kävi, niin nyt puhutaan sitten rehellisestä puheesta, niin kyllähän en mä ole vielä ketään nähnyt, kun olen nähnyt sen matsin, että sanoisin, että mä en olisi voittanut sitä matsia. Ja kyllä mä niin itsekin se 10 kertaa katsonut, niin mä en vaan voin ymmärtää. Että ilmeisesti mä en tiedä lajin säännöstä mitään, vaikka mä oon urheillut sitä aika pitkään ja tuomaroinutkin sitä ja muuta. Mutta mä en vaan hävinnyt sitä ottelua ja mä voitin sen ottelun. Tai oli se parempi ottelija siinä, että et se tuntuu aika niin kuin hurjalta, että omalla tavalla sä pystyt toteuttaa sen, mitä sä visioit ja sä voitat. Ja sä voitat kumminkin ex-Euroopan mestarin ja niin kuin kaavio näyttää hyvältä sen jälkeen ja kaikki niin kuin pitäisi toteutua. Ja sit yhtäkkiä sä vaat silleen, että niin, et hetkinen, että mun pitäisi valmistautua seuraavaan matsiin, mutta sitä seuraava matsi ei oo. Että en mä ikinä kokenut aikaisemmin sellaista tunnetta myöskään. Ja jos nyt mennään sitten tuomaripäätökseen, niin ehkä kumminkin se hyvä pureksia, vaikka nyt voi kuulostaa semmoista selittelyltä, mutta tosiaan se oli
ainut neljästä matosta siellä, jos ei ollut ketään suomalaistuomaria. En mä nyt tarkoita sitä, että kun mä oon suomalainen, että mä haluan suomalaistuomarit, että ne auttais mua, mutta mä ehkä näen sen, että kaikki tietää, että jos jotkut tietää oikeasti se lajin säännöt, niin ne on suomalaiset tuomarit, ne on kaikista parhaita, sen takia ne on siellä MM-kisoissakin tuomaroimassa. Mutta mun maton päätuomari oli puolalainen ja niin kuin yllätys, en mä tiedä, onko sitä missään muussa lajissa mahdollista, mutta vielä saman tiimin, saman ikään kuin seuran kaveri kuin mun vastustaja, joka on puolalainen ja kisat on Puolassa, että että jotenkin, en mä tiedä, ehkä se kertoo kaiken. Ja jos katsotte YouTubesta sen matsin, niin mun mielestä toinen semmoinen indikaattori, ihan sama, mitä muuten on tilanne, mutta kyllähän urheilija itse tietää, voittaako se vai häviääkö se. Ja nimenomaan mä tiesin, että mä voitin sen matsin, mutta jos te katsotte sen video ja katsotte sitä mun vastustaja kehokieltä, kun se matsi päättyy, niin kyllähän tasan tarkkaan tiesi, että se hävisi sen matsin. Ei kukaan urheilija, joka on voittavinaan matsin, niin se kehon kieli on sellainen, että mun mielestä se on aika semmoinen hyvä indikaattori, että jopa mun vastustaja ties, että se hävisi sen matsin. Ja se, mikä tuntuu karulta, on se, että mä edelleen väitän, että kaikilla kolmella muulla matolla, niin mä olisin sen tasan saman matsin, että mä olisin mennyt siitä jatkoon, että mulla olisi annettu se tuomaripäätös. Ja mä yhä edelleen väitän, että mä olin sen sarjan paras ottelija. Että mun mielestä mikään ei muuta sitä. Ja omalla tavalla, mihin mä totta kai väitän, että mä 100% varmasti olisin voittanut ne kaikki jälkimmäiset ottelut. Ei se ole se juttu. Mutta ehkä se, että jos te katsotte vaikka sarjan voittajan, taisi olla kans kolmannen kierroksen ottelu, ja jos teillä on Flow Grappling ja katsotte sen ottelun kans puolalaista vastaan, niin jokainen voi miettiä, että jos se ottelu olisi ollut sillä mun matolla, missä on puolalainen päätuomari, eikä siinä matolla, missä on suomalaisia tuomareita, että miten siinä olisi mennyt se tuomaripäätös, ja sitten vertaa, että jos se mun ottelu olisi ollut taas sillä matolla, missä oli tämä mestarinottelu, niin miten se olisi mennyt. Et niinku, se tuntuu aika karulta, että omalla tavalla se on niinku täysin lottoa, kun kumminkin on aika tasasta siinä huipulla. Että se voi ratkea se menestys ihan vaan siihen, että millä matolla sä satut ottelemaan. Se tuntuu tietysti aika hurjalta, mutta ekas tuntuu tietysti siltä, että vähän niin kuin maailma romahtaa, mutta sitten jotenkin mä vaan kuitenkin näen sen, että en mä voi liikaa asettua minkä uhrin asemaa, koska tietysti aina pystyy tähän itse paremmin. Se on niin kuin tietysti se ensimmäinen juttu. Ja B, että jos mä rehellisesti koen, että mä olisin sarja paras ottelija ja se vaan semmoista syistä, jotka on väärin, niin ei toteudu tuloslistan mukaan, niin en mä voi mun mielestä liikaa paina päätäni alas myöskään sen takia. Mutta jos nyt tullaan siihen, mitä mä olin päättänyt niin kisoja ja puhuttiin niistä sykleistä, niin kyllä mä olin miettinyt sen asian silleen, että jos joku mut siellä kisossa voittaa, niin se kertoo siitä, että se ei ole vaan realistista, että mä ikinä tuun voittaa niitä kisoja. Että jos joku olisi pistänyt mut nippuun, niin kyllä mä olin sen sanonut ja päättänyt, että mä olisin lopettanut mun kilpauran tohon 2 vuoden sykliin. Että ei se olisi, en mä ole mukana sen takia, että mä olen siellä osallistumassa, enkä mä ole mukana siellä sen takia, että musta tulee mikään kehäraakki, vaan mä kuitenkin sen takia siellä on, että mukana, että mä yritän voittaa sen kisan tai mä voitan sen kisan. Ja mä olin päättänyt, että jos joku mut voittaa, niin se on siinä. Ja toki mä uskoin ihan täysin, että mä voitan. Piti olla syksy lämmämmissä. Mutta en mä olisi osannut kuvitella, että sit voi olla tämmönen välimalli, että ikään kuin voittaja on paras. Ja sit kummiskaan se ei näykään siellä tuloslistalla, eikä siinä että pääsee sinne MM:iin. Niin
kyllä se lopputulema on se, että eihän se voi, kyllä mä tajusin heti, että ei se nyt voi jäädä tuohon. Ja jos se tarkoittaa, että se ei voi jäädä tuohon, niin mitä se tarkoittaa, niin mä jatkan seuraava kahden vuoden syklin. Siihen on perusteena tietysti just mitä tuossa tapahtui, mutta siinä on myös perusteena se, että ei mua rehellisesti elämässä motivoi varsinkaan tällä hetkellä mikään muu kuin urheilu. Ja mä tarkoitan siis elämän tärkein asia on perhe ja läheiset, mutta mä uskon, että jokaiselle ihmiselle on myös sellainen henkilökohtainen polku ja sellainen intohimo. Ja mulla ei ole mitään muuta intohimoa ja sitä polkua kuin urheilu. Niin se on ehkä se myös se toinen asia, että minkä takia mä haluan jatkaa. Ja mä mietin sen myös niin, että toi kisapäivä, kaikki ne tunteineen, niin se on ylivoimaisesti, siis varsinkin se kauden pääkisapäivä tai vuoden pääkisapäivä, niin se on ylivoimaisesti se vuoden paras päivä. Se on ainut päivä, kun oikeasti tuntee se vuoden aikana elävänsä. Ja sitten mä mietin sen myös silleen, että meillä on kumminkin jokaisella vaan yksi elämä, viimeinen asia, mitä mä haluan tehdä, niin joskus kiikkustuolissa miettii, että olisi pitänyt ja näin. Myös se, mutta samalla se, että mun mielestä se pitää olla realistinen, että pystyy saavuttaa sen tavoitteen. Ja mä pystyn siihen, koska mä olin jo nyt paras. Toisekseen, niin kauan kuin kehittyy. Että sinä päivänä, kun mä tajuan sen, että okei, vaikka vuosi sitten versio omasta itsestäni voittaisi sen nykypäivän version, että ikään kuin alkaa saavuttaa semmoisen kehäraikkistatuksen, niin se on sama, se on juuri sillä sekunnilla, kun se kilpaura päättyy. Ja mä toivon, että jos mä jostain syystä itse sitä, tai mä kyllä uskon, että mä tajun sen itse, mutta jos en mä jostain sitä tajua, niin mä toivon, että joku sanoo sen mahdollisimman nopea ja heti, niin sit voi saman tien niin olla silleen, että okei, että tää oli tässä. Mutta niin kauan kun pystyy myös ymmärtää sen, että asiat mitä tekee on oikein ja ne vie joka päivä ja joka viikko, kuukausi eteenpäin ja paremmaksi, niin silloin tietysti siinä on myös peruste, minkä takia sitä hommaa voi jatkaa. Sen lisäksi, että se on maailman hienoin asia, mitä voi niin kuin tehdä ja mihin tuntee sen intohima. Ja siitä sitten tullaan ehkä siihen, että mitä ainakin mun kohdalla se menestyminen näyttää vaativan. Mä en ole hirveän lahjakas, mulla ei ole hirveätä tausta, mulla on ollut aika vaikea lapsuus ja silleen, että mä oon aloittanut sille myöhäisellä iällä. Mä en ole urheilullisesti lahjakas, mä en ole todellakaan nopea oppimaan. Et mun ainut vahvuus on varmasti se, että mä oon aika kova luonteeltani ja erittäin määrätietoinen. Ja mitä mulla menestys tarvitsee, niin mun pitää suhtautua täysin perfektionistisesti silleen, että joka ikinen asia, mitä tekee, niin pitää tehdä mahdollisimman hyvin. Ei minkäänlaisia kompromisseja. Se on ehkä myös semmoinen, mitä piti miettiä muutama päivä tässä kisojen jälkeen, että onko enää sitä kapasiteettia siihen, että tekee jokaisen asian hyvin. Ja varsinkin mä sanon, että mä oon tehnyt tosi tosi hyvin asiat jo monta vuotta, mutta varsinkin sen syksyn leikkauksen jälkeen ja varsinkin tässä keväällä viimeiset 3 kuukautta, niin mä tein joka päivä, joka ikisen valinnan, joka tunti, joka minuutti mä mietin sen filterin läpi, että kun mä teen tämän valinnan, niin auttaako se mua kohti Euroopan mestaruutta vai ei. Jos ei se auttanut, niin mä en tehnyt sitä, jos se auttoi, mä tein. Ja se vaatii aika paljon, että se vaatii tietysti kurinalaisuutta, se vaatii reeneissä sitä, että se on helppo mennä vaan reenaan ja se on helppo mennä vaan 2 kertaa päivässä reenaan ja ikään kuin kellottaa minuutit, mutta se, että sä voit joka sekunti ja minuutti siellä reeneissä miettiä, että miten tää vie mua eteenpäin, niin se vaatii aika paljon, että se ei ole mitään helppoa, mutta jos joku on mun vahvuus, niin se on se, että mä pystyn siihen, mä pystyn erottautumaan siinä, mä pystyn tehdä ne asiat paremmin
määrätietoisemmin ja jopa sanoisin, että pakkomielteisemmin kuin oikeastaan kukaan muu, ketkä mä tiedän, niin kuin mun lajissa. Ja josta tullaan sitten siihen, että moni on sanonut mulle, että se mun suurin ongelma on se, että mä otan sen asian liian tosissaan. Ja sit mä aloin itsekin miettiä sitä ja mä itse uskoin se jossain vaiheessa, että okei, että koska mulla ei aina ollut, kun mä oon mennyt varsinkin isoihin kisoihin, niin puhun, että on ollut vähän henkisiä ongelmia, ei ole saanut sitä parasta itsestä irti. On jarrutellut ja passaillut ja ollut varovainen ja että on ollut paljon semmoisia henkisiä ongelmia sen suhteen. Ja mä sitten itsekin uskon, että se on varmaan siitä, että mun kaikki yhden kortin varassa ja mä yritän liian tosissani, että sitten omalla tavalla on pieni rentous, että se on vaan urheilua, että se voisi olla hyvä asia. Ja mä uskoin siihen itsekin. Ja sitten oli noit teho-challenge-matsit mä ehkä yritin suhtautua niihin silleen, että vähän rennommin ja yleisestikin hetken aikaa ehkä reenasinkin vähän silleen, että vähän rennommin. Sitten mä tajusin, että mä hävisin Ville Heikkoselle ja okei, vaikka se nyt taas brutaalin suoraa puhetta, että vaikka se oli se häviö syy, että mä liukastuin banaanin kuoreen, että tuskin mä, jos mä 10 kertaa on se matsi, niin enkä mä 9 kertaa se voita. Mutta anyway, mä liukastuin banaanin kuoreen, mutta mä tajusin siinä kohtaa sen, että se ongelma ei ole se, että mä otan liian tosissani, vaan se ongelma on se, että mulla on niin iso ego, että mä pelkään häviöä. Ja mitä se tarkoittaa, se häviön pelkääminen on se, että pelkää enempi häviöä, kun haluaa voittaa. Ja sen takia ne jotkut matsit, monet matsit, mukaan lukien tämä matsi, ne on aivan hirveitä. Täyttä passailua. Mä en tee yhtään sitä, mitä mä osaan, mitä mä tekin siis parreissa, vaan mä menen itse sillä häviämisen pelolla häviämään niitä otteluita. Siinä oli aikamoinen semmoinen muutaman päivän mietiskelyn paikkaa, että voiko se olla niin, että niinku, kaikki se kaatuu siihen, että on niin kova ego, että luulee olevansa niin hyvä, että ei voi hävitä. Ja jotenkin mä tajusin sen häviön jälkeen, että miten alas mä voin enää tästä vajota, että seuraava, kenelle mä seuraavaksi hävin, että mä hävin varmaan Pelle Hermannille, että en mä sen ottelun jälkeen, se on paras asia, mitä mulle voi tapahtua sen takia, että mitä mulla on enää hävittävää. Mä oon hävinnyt ihan kaiken mitä mä voin enää hävitä, että se on sanontaan, että kaikista pelottavin mies on se, jolla ei ole mitään hävittävää. Ja mä en ole kyllä yhdessäkään ottelussa enää sen jälkeen miettinyt sitä, että mulla olisi jotain hävittävää. Ja joku on kysynyt, että jännitäänkö mä kisoja. Jännitin ihan älyttömästi monia vuosia aina siihen matsiin asti, siihen The Challenge-matsiin. Ja sen jälkeen mä en ole jännittänyt pätkääkään, koska mitä mä jännitän. Et käänteisellä psykologialla ajateltuna, että okei, mitä se vastustaja saa, jos se voittaa, mutta se voittaa tyyppi, joka on jo hävinnyt ihan kaikille. Et seuraavaksi se hävii tosiaan varmaan jollekin Pelle Hermannille tai peruskurssi Valkovyölle. Niin toisaalta mä käänsin sen siihen, että ei mä pelota se häviimeni yhtään. Jolloin mä tajusin sen, että se ei olekaan se mun ongelma se, että mä otan liian tosissani. Joten mä aloin ottaa vielä enempi tosissani, koska mä sain sen häviämisen peikon pois. Mä aloin ottaa vielä enempi tosissani. Ja sit tullaan siihen, että musta tuli täysin pakkomielteinen. Ja mä olin ollut täysin pakkomielteinen näitä EM-kisoja. Ja se johti siihen, että mä ekaa kertaa ikinä uskoin silloin aamulla ja näin sen, että mä oon tänään se paras ja mä voitan sen sarjan. Ja mä oon yhä edelleen, sanon 10 kertaa, se on rikkinäinen levy, että mä oon yhä edelleen sen sarjan paras. Se, että mulla meni lottopallot silleen, että ne matot meni, miten meni, niin ei se poista sitä, ettenkö mä ois voittanut siellä jokaista matsia siellä sarjassa. Se antaa itseluottamusta, kun tekee asiat. Kun tietää, että tekee joka ikisen asian niin hyvin kuin pystyy ja tietää, että kukaan muu ei välttämättä tee niin se antaa sen itseluottamuksen. Jos mä tekisin yhdenkin asian silleen, mä tekisin sen puolivaloilla,
niin se heti söisi se itseluottamuksen, että okei, mä voisin tehdä paremmin. Mutta sitten tullaan siihen toiseen asiaan. Että ei tämä pelkästään nyt sitä, että mä sanon, että mun olisi pitänyt voittaa, mä oon paras. Vaan totta kai ne asiat on omissa käsissä. Ja mitä mä tein lauantaina, mä tein jokaisen asian sillä hetkellä niin hyvin kuin mä ikinä osasin. Ja jos mä nyt saisin otella se sama matsi uudestaan, niin totta kai mä oon jo nyt oppinut siitä ja mä tekisin eri lailla asioita. Ja kun nähtävästi mä en ymmärrä lajin sääntöjä ja mä en tiedä kuka ymmärtää sen, mihin tuomaripäätös vaikka perustuu, niin totta kai se ratkaisu on siihen, että miten tästä niin kuin kahden vuoden, puolentoista vuoden päästä seurata ja miten tämä homma muuttuu, niin on se, että ei mene sinne tuomaripäätökselle. Että seuraavat puolitoista vuotta seuraavia EM, niin kyse ratkaisu on se, että seuraavat 500 päivää, niin pitää olla täysin pakkomielteinen siihen, että ei riitä se, että sä oot paras, vaan sun pitää olla ylivoimaisesti paras. Ja se johtaa siihen, että tästä eteenpäin joka ikinen matsi, joka mulla on, jos ei se pääty lopetukseen, niin se on epäonnistuminen. Ainut onnistuminen on se, että jokainen matsi päättyy lopetukseen. Ja se ainut kehityssuunta tai se taso, mikä tyydyttää ja mikä pitää olla, että kun puolentoista vuoden päästä on ne EM:t ja siellä todennäköisesti tulee olemaan mulla 6 matsia, niin se on 6 lopetusta. Että ei ole mitään muuta ikään kuin mikään muu ei voi riittää, koska en mä voi tietää, kun mä en tiedä, miten ne säännöt toimii, niin mun pitää niin sanotusti luoda omat säännöt. Eli kun mä en tiedä, mitä tuomarit tekee, mä en tiedä pisteetön aika, mitä silloin se on ratkaistaa, mistä se on, mä oikeasti tiedän, miten ne toimii, mutta sen mä tiedän, että 9 minuuttia on periaatteessa maksimimatsiaika, jotain mä voisin 9 minuutin aikana luoda ihan omat säännöt. Ja ne omat säännöt on se, että sille ei mitään muuta väliä. Mä tiedän 9 minuuttia, mä tiedän mitä tekniikoita saa tehdä. Ja jos mä lopetan sen sinä aikana, sen matsin, niin silloinhan ne on periaatteessa, mä oon luonut ihan omat säännöt siihen mun lajiin. Ja se riittää. Ja se pitää olla se ainoa tavoite enää, mitä tavoittelee. Enkö sano, mikä tahansa muu, jos en mä lopetan matsia, niin se on yhtä kuin suuri epäonnistuminen. Mitä se vaatii, että sen tason saavuttaa, niin mä näen, että se saavuttaa sitä, mitä mä olin tässä keväällä 2 kuukautta. Että mä olin täysin pakkomielteinen ja joka ikisen asian elämässä mietin ja joka päivä mietin, että palveleeko tämä sitä, että mä voin tämän MM-kisat. Niin nyt mun pitää vaan pystyä tehdä se seuraavat 500 päivää. Ja mä uskon, että se on täysin mahdollista. Ja se on ehkä semmoinen pieni karu asia, että koska se ainoa tavoite on voittaa ne kisat 1,5 vuoden päästä, niin en mä kiinnosta oikeastaan mikään muu. Ei mikään muu kisa herätä oikeastaan minkäänlaista tunnetta. Varmaankin on niinku pakko kisata jotain kisoja siinä välissä. Mut mä näen, että kun SM-kisat, niin ne merkitsee yhtä paljon kuin jotkut kyläkisat, että tällä hetkellä, tai siis tässä vaiheessa mun uraa, mutta toisaalta ne on hyvä harjoitus siihen, että yhä edelleen esimerkiksi SM:ssä, niin mun pitää pystyä joka ikinen matsi lopettamaan, että silloin se on jollakin tavalla ollut tyydyttävä se suoritus. Ja toki mua niin kuin kiinnostaisi, jos se olisi mahdollista jokin superfightiin jotain oikeasti hyvää kaveria vastaan, mutta varmaan se on nyt realistista, että ei semmoisiakaan mahdollisuuksia ole, että en mä niinku tiedä, mitä seuraavan 1,5 vuoden aikana olisi mitään muuta, mikä tai jos jollain joku idea, että mikä voi olla sellainen kisa, missä on järkeä ja mikä oikeasti olisi jollain tavalla merkityksellinen, niin kertokaa, mutta musta vähän tuntuu, että se on sellainen 500 päivän ikään kuin kostoretki, että sit kun menee sinne 2023 syksyllä, niin se on niin kuin samantia selvää, että kenelle se kultamitali kuuluu silloin. Ja silleen mä ajattelen sen jutun. Mitä se tarkoittaa käytännön tasolla? Mä muutin 3 vuotta sitten tähän viime sykliin Jyväskylään. Ja mä näen, että Suomessa on yksi paikka vielä, missä nyt just tällä hetkellä mun uraa, niin mä pystyn
ottaa vielä sen kehitysaskeleen. Mä näen, että mun pitää mennä Tampereelle ja muuttaa Tampereelle. Ja mä uskon, että siellä on niin paljon, siellä on kaksi hyvää salia ja siellä on niin hyviä sparrikavereita, että mä pystyn ikään kuin tätä mun pakkomielteistä suunnitelmaa toteuttaa sillä käytännön jokapäiväisellä tasolla, että se on mahdollista. Ja toinen asia, minkä mä näen, niin mun pitää myös mennä vierailemaan paikkaa, missä tehdään tätä juttua maailman parhaasti. Eli mun pitää kyllä mennä Texasiin Danaherin salille ja päästä painiin Gordon Ryanin ja niiden kanssa. Et se on toinen ihan selkeä asia, mitä pitää tapahtua tässä 1,5 vuoden aikana, jotta se 6 ottelua ja 6 lopetusta seuraavissa EM-kisoissa toteutuu. Mutta mitä mä ajattelin, mä luulen, että voisi olla ihan mielenkiintoista, että sen sijasta, että mä höpötän jotain valmennusteorioita, ehkä mä nyt voin niitäkin höpötellä videolle vielä, mitä mä oon tehnyt viimeiset pari kuukautta, mutta mä voisin oikeasti alkaa dokumentoimaan sitä, mitä tarkoittaa se pakkomielteisyys siihen, että tekee joka asia niin hyvin kuin pystyy, että miltä se näyttää sitten se arki. Ja mun mielestä se olisi ehkä ihan hieno se koko dokumentointi siihen, että mä tiedän tasan tarkkaan, että jos en mä loukkaannu pahemmin, niin kun mä teen ne asiat, niin sit 1,5 vuoden päästä niin mä pystyn toteuttamaan sen tavoitteen. Ja sit sitä aika kiva katsoa jälkikäteen, että tossa se on se resepti, mitä se vaati. Semmonen tässä tuli vielä mieleen. Ja ehkä loppuun haluaisin kiittää tosiaan kaikkia, jotka olette ottanut viestiä ja seurannut, jotka on jaksanut ennenkin katsoa tän ihan älyttömän pitkä video. Ja sitten mä haluaisin kiittää mun yhteistyökumppaneita, että se on mahdollista ollut koko homma myöskin. Timantti Porasteho ja Skandinavian muoviasennus ja Rebels Lahden kentää ja FX Jujutsu. Ei tekisi tietysti pahitteeksi, että jos löytäisi pari sponsoria tähän seuraavaan sykliin vielä tuohon lisäksi. Että se varmaan tietysti olisi aika siistiä, mutta en mä tiedä. Jos mä nyt alan oikeasti dokumentoimaan arkea tolleen, niin siinä ainakin olisi varmaan sitä materiaalia, mihin sellaista yhteistyötä myös pystyisi sitten tekemään. Mutta ottakaa yhteyttä, jos kiinnostaa. Mutta siinä oikeastaan nyt kaikki tunteet purettuna ääneen, mitä on ajatellut. Ja tosiaan nyt seuraava 2 vuoden sykli alkaa kohta ja se pitää tehdä semmoisella tasolla, johon ainoastaan tiedän, että minä pystyn, otetaan 2 vuoden päästä sitten tilannepäivitys ja katsotaan, että miten puheet ja muut sitten toteutuu.